Koulujen kerhotoiminta on monipuolista, lapsen ja nuoren kasvua tukevaa, vapaa-ajan ilmaista toimintaa. Koulujen kerhotoiminta on lapselle vapaaehtoista, mutta sen toivotaan vakiintuvan osaksi lapsen ja nuoren iltapäivää. Tarkoituksena on edistää myönteisten harrastusten viriämistä sekä antaa oppilaalle mahdollisuus muuhunkin kuin tavanomaiseen koulutyöhön turvallisessa ja rauhallisessa ympäristössä. Koulujen kerhotoiminnalla pyritään siihen, että jokaisella lapsella olisi mahdollisuus ainakin yhteen kerhoharrastukseen. Koulun kerhotoimintaa voi koulun lisäksi olla järjestämässä muitakin tahoja, kuten urheiluseuroja. Koulun kerhotoiminnassa on voimassa samat vakuutukset kuin koulussakin. Yleensä koulun kerhotoimintaan ei kuulu koulukyyditystä tai välipalaa. Koulun kerhotoimintaan kutsutaan henkilökohtaisesti tai yleisillä kutsuilla, esimerkiksi ilmoitustauluilla. Kerhotoiveensa koululainen tai koululaisen huoltaja voi esittää opettajalle tai rehtorille.